Tänään me mennään yöjunalle Jerevaniin, eli Armenian pääkaupunkiin. Etsitään, mistä me saadaan ostettua lippu. Missähän me ollaan? Ei mitään käsitystä, että mistä mä pääsen ostamaan liput. Mennään sitten ollaanko me lentoasemalla vai bussiasemalla. Kyllä sanoit meidän best beto, että se on toi rakennus. Mä ei mitään niinku hajua, mutta se näyttää, että se voisi olla juna-asema. Hey, can I get a ticket to Yerevan night train here? Today? Yes. Eli me saatiin se. Mä ainakin luulen, että on Jerevani. Tää on venäjän kielellä tässä lapussa, mutta kyllä se on. Joo. Jos ei mene sinne, niin sit mennään johonkin muualle, eiks niin? No niin, nyt me ollaan varustauduttu. Meillä on täällä vettä ja vaikka mitä. Pärjätään armenialaisessa yöjunassa. Meillä on siellä sängyt jo kaikki, kelatkaa. Tervetuloa Jerevaniin. No, mikä on arvosana yöjunalle, joka menee Georgiasta Armeniaan? Se oli hyvin toimiva setti. Siinä oli toki 2 passintarkastusta. 1 Georgian puolella, 1 Armenian puolella. Jossain 6:30 aikaan pääsi nukkumaan ja pystyi nukkumaan tuohon ehkä 6:30 asti. Itse nyt nukuu ehkä 2,5 tuntia, mutta se ei haittaa, koska me ollaan nyt täynnä energiaa. Selvitetään, mistä Armeniasta on kyse. Ajattelin, että pesee vähän pyykkiä, mutta niinku mitään helvettiä. Mun autossa on vähemmän liikkuvia osia kuin tässä. Venäjä-Suomi kamera. Lapsen hoitaminen. Kattokaa kuin mustaa maalia. Onko tää se niinku maailman mustin maali? Voi olla tämmösen aika siisti efekti. Tää on niinku taideteoste OLED. No photos, hups. Tonne me ollaan menossa tällä hetkellä. Tossa näette Mount Araratin, eli olisiko se jopa Turkin puolella mun mielestä se itsessään se vuori, mutta täällä on hyvin historiallinen konjakkimerkki nimeltään Ararat. Täällä on sen tehas. Mä kuulin Bold and Bancroftin videosta, että Winston Churchill Englannista tykkäsi siitä niin paljon, että Stalin aina vei sille lahjaksi sitä säännöllisiä väliajoja. American University of Armenia. Amerikkalainen university täällä. Täällä on niinku ehkä maailman brutaalistisimman näköiset rappuset. Onks tää nyt taas sitä vanhaa kunnon eukkudesignia, mikä esiintyy jokaisessa mun videossa? Onko mulla joku sairas perversio Postsoviet maihin? En mä tiedä. Mun ehkä pitäisi tehdä jotain sisäistä pohdintaa tää asia. Lord have mercy. Jos asuu Jerevanissa, niin tässä on kyllä aivan loistava rappustreenipaikka. Mä en tiedä, kuinka hyvin se näkyy kameraan, mutta tuolla taustalla näkyy Mount Ararat. Siis aivan uskomattoman näköinen. Onneksi on kirkas päivä, se näkyy tänne asti. Tää toimii samaan aikaan tämmösenä, voisiko sanoa patsasmuseona tai tämmösenä. Täällä on tosi paljon erilaisia patsaita. Te muistatte mun Georgian videossa, missä me nähtiin Georgian äiti. Mulla on semmonen fiilis, että täällä voisi olla lähistöllä kans. Mutta tällä kertaa Armenian äiti. Onks täällä jotkut juhlat? What is that? No, niin mä kuulisin. Some kind of celebration. Wedding. Okei, karit. Pääsemme näkemään paikallista armenialaista koreografiaa. Kui siistiä. Ja kui siistillä paikalla on häät järjestetty. Tää patsas on rakennettu neuvostoajalla 50-vuotiaan neuvosto-Armenian kunniaksi. Siis kattokaa tota vuori tuolla. Täältä asti Mount Araratille. Kattokaa mitä Rolls Royce sieltä lähtee. En tiedä ketkä menivät naimisiin, mutta toivon heille hyvää ja antoisaa parisuhdetta. Niin kuin tarkkasilmäsilmät saattaa huomata, tuolla on äiti Armenia veistos. Jälleen kerran miekka kädessään niin kuin Georgiassa.
Mutta viini puuttuu tällä kertaa. Viini on kuitenkin georgialaisten juttu. Tuolla ylhäällä voi nähdä kultaisen lehden. Ja se symboloi jotain, en tiedä mitä. Okei, ei olisi pitänyt katsoa, koska mä tein itsestäni pelleen. Se ei ole lehti, vaan se on kultainen vehnän tähkä. Puhutaan, että se symboloi elämää ja hedelmällisyyttä. Respect tolle jätkelle. Äijä kuvaa 360 kameralla. Äijä varmaan juosi justiinsa noin portaat ylös. Aika samantyyppinen muoti noilla kavereilla tossa. Hurjia väestöksiä täällä. En tiedä mikä jazzklubi tuolla oli, ei sinne vissiin päässyt. Olisiko siellä joku kerho ollut sitten tai jotain? En tiedä. Jos sain olla käteistä, olisin totta kai heittänyt tuollakin rahaa. Aija vetää pulloilla täällä. Kovaa tulkintaa, herkkää tulkintaa. Vittu äijällä on hieno lada, tuo on niin hieno lada. Helmen valkea. Täällä on jotenkin silleen kuitenkin vähän semmoista teknologiaa ja sellaista, että täällä on kuitenkin semmonen kiva, ihan kuin olisi jossain ehkä 90- tai 2000-luvun alun kaupungissa. Ja ehkä siihen samaan asiaan liittyy myöskin se, että kun ihmiset pukeutuu täällä hyvin eri tavalla kuin jossain tietysti Pohjoismaissa, että on hyvin semmonen ehkä ajaton tyyli ihmisillä. Ja koska tää on niin tämmönen hyvin ruskea ja harmaansävytteinen kaupunki, niin ihmisten vaatetus ensinnäkin sopii siihen tosi hyvin. Ja toiseksi, että jos onkin jotain värikästä, joku on pukeutunut tosi räikeästi, niin se erottuu tosi hyvin siitä niin kuin massasta niin sanotusti. Aasialaisia turisteja kyllä näkee täällä. Mä voin väittää, että kyllä aasialaisille tää on sen verran eksoottinen paikka, kun se eroaa niin paljon heidän omasta arjestaan. Niin varmasti saavat jonkinnäköiset kiksit tästä. Tätä äijä on cold as fuck. Armenian pääministeri. Me ollaan matkalla Kondiin, eli yhtä Jerevanin vanhimmista kortteleista. Armenian hallitus on pohtinut, että pitäisikö se vaan purkaa ja laittaa uutta kerrostaloa sinne, mutta ainakin toistaiseksi on vielä olemassa. Pitäisikö mä mennä tosta? Tiedättekö, tulee skidisti Brasilia mieleen tästä mestasta? Mitenkä se niinku toimii, kun täällä oikeasti asuu ihmisiä, että jos hallitus vaan päättää, että okei, nyt kurrataan tää paikka maan tasalle, niin mitä tapahtuu näille, ketkä asuu täällä tällä hetkellä? Jollain ihmisillä voi olla vaan varaa asua täällä ehkä, niin mihinkä ne sitten muuttaa, mä en tiedä. Tuolla kun kukko kiekas, niin tuli heti mieleen Tirana, kun mä kävelin silloin sinne johonkin bussiasemalle. Ja sit siellä oli hyvin samankaltaista aluetta siinä välillä. Siis täällä Armeniassa on kyllä tosi paljon hienoja autoja. Ihan niinku uusia autoja löytyy. Sitten on myös hienoja kaikkia vanhoja ladoja ja kaikkea. Niinku oikein semmosia fiilistelyautoja. Mä olen nyt semmosessa paikassa, täällä pitäisi olla jossain Kondin tunneli, mistä me päästään hylätylle lasten rautatieasemalle. Ei ole tuttu konsepti, mutta katsotaan millainen se on. En löytänyt kyllä mitään tarkkoja ohjeita, että mistä sinne mystiseen ja salaiseen tunneliin pääsee, mutta käsittääkseni jostain täältä päin sieltä pitäisi olla joku sisäänkäynti, mutta saa nähdä. Ei mitään hajua. Tiedätkö sinä, missä on Kond-tunneli? Joo, okei. Täällä päin, koira sanoo. Mä puhun koiran kieltä, sanoo, että se on täällä. Joo, nythän me löydettiin se. Tääkin paikka on ollut varmaan ennen ihan täynnä ihmisiä. Harvassa osassa maailmaa kyllä on lapsille omaa rautatietä, mutta mä en tiedä liittyykö se johonkin opetusjuttuun tai jotain. Olisi kyllä siistiä tietää, että miltä tää paikka on näyttänyt silloin aktiivisimmillaan neuvostoaikana. Vähän on lähtenyt noin ikkunat rikkoutumaan ja kaikkea. Is there anything interesting up there? You don't know? Okay, no problem. Is there anything interesting up there? Not really, but Not really. up there there's a museum. Museum? Yeah. Okay. Is it about this place or something else? It's about an Armenian famous person called Parjanov.
Are you a YouTuber? Yes, I am YouTuber. I'm filming a video right now. Really? Yes. I'm not famous. I'm only in Finland. I do in Finnish language, so okay. I will go check it out. Okay. Have a nice day. Bye, you too. Täällä on jonkun kuuluisan armenialaisen ihmisen museo. Teidän ei tarvii uskoa mua, mutta mä oon 90% varma, että mä näin äsken Armenian pääministerin tossa. Mä ihmettelin, kun täällä oli niin paljon poliiseita, tosi paljon poliiseita. En oo 100 varma, mutta 90% varma. Mutta nyt me mennään semmoiseen vähän vakavempaan paikkaan. Käydään antamassa kunnioitus 1,5 miljoonalle armenialaisille, ketkä kuoli 1915 vuoden kansanmurhissa. Armeniallahan on paljon semmoista historiallista painoa, voisiko sanoa, ja tää on yksi isoimmista kansanmurhista, mitä koskaan tapahtunut. Ja se aina jotenkin muistuttaa siihen, että ihmismieli kyllä pystyy oikeasti pahaan. On suhteellisen uskomatonta, että me ollaan täällä samaan aikaan, kun Armenian pääministeri on täällä. En tiedä, ollaanko me nyt tuossa armenialaisessa telkkarissa, kun ne kuvaa sitä. Ja Tsefe poistuu paikalta. Täällä on erilaisten ihmisten, ketkä on ollut vallassa, esimerkiksi presidenttien, johtajien niin ne. Heidän istuttamiaan puita ja puut on istutettu massamurhassa kuolleiden kunniaksi. Tässä on aika hieno semmonen vanha Lada, tommonen pikkuauto. Sopiiko meille perinnehattu? Tässä on hienoja perinteisiä vaatteita. Armenialaisilla on kanssa siis mattojen kanssa. Ne valmistaa semmoisia hienoja perinteisiä mattoja paljon. Armenialaiset on yksi ainoista maista, missä koulussa opetetaan shakkia. Se on mun mielestä ihan niinku pakollinen aine jopa. Mun mielestä aika siistiä. Paikan nimi on Vernissage Market, tälleen suomalaisittain. Yleensä mä en kyllä tykkää tämmöisistä toreista paljon, koska täällä on yleensä semmoista halpaa tietysti Kiinakreasaa, mutta täällä on tosi hienoja juttuja. Ja oikeesti niin kuin Armenian historiaa on tietysti liittyviä asioita ja käsin tehtyjä juttuja. Ja siis mä en oo nähnyt elämäni aikana yhtä paljon ladoja, kun mä oon täällä muutaman päivän aikana, mitä mä oon täällä ollut nyt. Tässä on sininen moskeija. Vieläkin aktiivinen moskeija. Ei tunnu ehkä oikealta mennä tonne kuvaille, kun ne rukoilee, mutta tossa on tommonen paikka täällä ihan keskellä kaupunkia. Nyt me mennään apparently Armenian hienoimmalle, tai ainakin Jerevanin hienoimmalle maisemapaikalle. Se on semmonen vanha luostari. Okei, thank you. Okay, it's okay. I leave you a tip. It was problem route, but in the end it was okay. Okay. Mähän toi oli kyllä jotenkin ongelmallinen toi reitti tänne, mitä toi näytti toi taksisovellus. Näytti ihan ihme paikka. Me lähdettiin johonkin ihan ihme semmoselle sivutielle ja no annetaan sille tippi. Annetaan sille pieni tippi. Ei se muu vika ollut, mutta annetaan silti. Olikohan tää ihan turha juttu tulla tänne? Me ei nähty Mount Ararattia täältä hienosti, koska se oli vähän niinku se lippulaiva juttu täällä. Että täältä näkee sen, mutta nyt kun sitä ei näe, niin voi olla, että tää oli ihan vitun turha juttu, mutta ei se haittaa. Tosiaan mun mielestä Turkin raja menee niinku tuolla puolella, eli ei tuolla puolella. Tuolla näkyy jotain ihan muita vuoristoja. Okei, eli siis niinku Turkin raja menee about jossain tuolla. Se on tässä niinku ihan lähellä. Siellä olisi se Mount Ararat myös, mutta ei näe yhtään mitään nyt. Oliko vörtti maksaa itsensä kipeäksi taksilla? Me päästiin tänne. Ei vitussa ollut. Siinä menee joku drone. Mutta oliko tää silti siisti paikka? No ei oikeastaan. Ei nyt kauhean. Lähdetäänkö me nyt pois täältä? Me lähdetään nyt pois täältä.
Too many clouds, couldn't see Mount Ararat. It's okay, it's okay. Hey, I have a quick question. Can you read that? Oh, okay, okay. Yes. Okay. You got it, okay, great. Ja vielä ennen lähtöä lentoasemalta löytyy yksi aika siisti juttu, nimittäin hylätty Neuvostoliiton lentoasema, ihan kokonainen. Niin kuin tsekatkaa toi.